Jos sä tasapainottelet sun monien kurssien kanssa, niin kato tää video. Mä käyn siis kaksoistutkintoa ja mä oon saanut pidettyä mun keskiarvon 9 samalla kun mä teen amiksen ja lukion opintoja, käyn töissä ja urheilen, niin jos sua kiinnostaa, että miten mä oon saanut pidettyä mun keskiarvon hyvänä, niin kato tää video. Tässä on siis mun top 3 vinkkiä, ja eka vinkki on se, että jos sun opettaja julkaisee materiaalit ennen tuntia, niin kato ne aina ennen tuntia, niin sit tunnilla sä pääset periaatteessa kertaamaan sen jo, mitä sä oot lukenut, eikä sun tarvitse kiirehtiä siellä kopioimaan niitä. Vinkki 2, eli käytä aktiivista mielenpalauttamista, eli sen sijaan, että sä vaan lukisit koko aika samaa, niin hyvä opiskelutapa on muistikortit. Ja lukion ekalla mä tein aina muistikortit käsin, ja se vei ihan sikana aikaa, niin nyt mä oon alkanut käyttää sen tekemiseen Astra-AIta. Elikkä sä pystyt laittamaan Astra-AIhin sun omat tiedostot ja omat muistiinpanot, joka tekee sitten siitä just sun aiheesta ne muistikortit. Ja toi on siis säästänyt multa ihan sikana aikaa, koska enää ei tarvitse tehdä käsin. Kolmas vinkki on se, että luo yksinkertainen yhteenveto siitä sun aiheesta ja varsinkin siitä, mitä sä et osaa. Yhteenvetojenkin tekeminen onnistuu Astra-AIn avulla ja sillä kestää ihan pari sekuntia tehdä ne. Ja mikä parasta tässä on se, että se tekee tänne väliin tämmöisiä pieniä tehtäviä. Tässä oli mun 3 vinkkiä. Jos sä haluat part 2, niin kommentoi.